Tällä kertaa me vedetään, niin kuin näkyy, täällä on jäätä. Me ollaan jäällä, tässä on pyörä. Mut sunhan naama ei saa näkyä. Jaasma, siellä on ukkeli. Se vetää tässä lintässä tässä jäällä. Tossa on ankkoja. Mä ei tiedetä saaks täällä edes olla, mutta tuolla on mennyt tyyppejä ympäriinsä ja katsellut. Ja joku taisi huutaakin, että varakaa, että kävinkö liian reunalle. Siinä vetää. Menkää mä täällä vai? Näyttää näillä. Tuolla on ankkoja. Ankkavaara! Siinä lentää. Mennään päästä. Tohon jäälle me ei mennä. Lisäankkoja. Joen, onks se jäätä? No nähdään kohta, mennään käydä kattoo, onko se on joen jäätä. Ankat hyvästelee meidät. Viedään pulppa piiloon ettei. Voi vittu. Kuka peli puhelimia täältä? Meidän toinen puhelin on tuolla. Häh? Nyt me ollaan. Tuolla ei oo jäätä. Mennään silloin alle kattoo. Tuolla on vähän jäätä. Niin se on helassa. Mitkä? Mä kotan koko ajan, mutta mitkä? Ne ankot. Ne ankot on tuolla. Ja videon nimestä tulee heikoilla jäillä ja ankkojen pelastusta. En mä tiedä. Täällä on maasto ainakin. Ei oo! Täällä meni läpi. Tossa huippu! Tänne! Hei, ne ankot lähti! Tässä on kivi. Päästäkää me Pringles-purkkiin. Nähdään kohta. Jatketaan. Mitä? Mä kuvaan tän kuvan. No, moro nähdään seuraavassa videossa tässä videosta tai no nähdään ensi videossa. Se on siihen asti, moikka!